Tällä kertaa tutustutaan virtakynään 6-24 voltin jännitteille. Motonetista tarttui matkaan Motonetin MTX-tuotemerkillä myytävä virtakynä matalille jännitteille. Lähinnä siis auton akun tai vastaavien jännitteiden testailuun. Paketissa käyttökohteet on ihan hyvin kuvattu. Heti alkuun huomautan, että laite ei ole tarkoitettu elektroniikan testailuun. Lisää tästä myöhemmin videolla. Itse käytin, kun veneen äänitorvi oli mennyt mykäksi. Varmistin, että sähköä torveen tuli ja oli tarpeen vain uuden torven asennus ilman muita sähkötöitä. Laite on siis kynä, jonka peräpäästä lähtee johto, jonka päässä on haueleuka. Kynän kärjessä on kosketinkynä ja läpinäkyvän muoviosan sisällä lamppu, joka syttyy, kun virta kulkee kynän läpi. Johto on kiinni niin, että se pääsee pyörimään. Rakenteeseen kuuluu jonkinlainen jousimekanismi, joka mahdollistaa kontaktin vapaasti pyörivään johto-osaan. Luonnollinen käyttötapa on kytkeä johto miinukseen tai runkoon ja kynän kärjellä koskettaa oletettua plussaa. Kynä toimii kyllä toisinkin päin, kuten tässä kokeillessani noin 7 voltin nikkelimetallihydridiakkukoteloa. Kynän kärkipäässä oleva lamppu ei ole mitenkään huippukirkas, ja kirkkaus riippuu jännitteestä. Lamppu alkaa kyllä hiukan hehkua jo alle 6 voltin, ja 12 voltilla näkyy jo aivan hyvin. 24 voltilla en ole kynää kokeillut. Tulin kokeilleeksi kynällä nikkelimetallihydridiakkujen latauslaitteen 9 voltin akun latausnapoja. Lamppu ei syttynyt ja laturi ilmaisi virhetilaa. No se johtui mitä ilmeisimmin siitä, että toisin kuin jännitemittari, tämä virtakynä päästää lävitseen virtaa. Sehän siis on periaatteessa hehkulamppu. Laitoin sitten kynän kiinni säädettävään virtalähteeseen, joka näyttää virran määrän. 6 voltin jännitteellä virta on noin 0,019 ampeeria. 9 voltin jännitteellä noin 0,024 ampeeria. Ja 12 voltin jännitteellä noin 0,029 ampeeria. Virtalähteeni on tässä kiinni USB-varavirtalähteessä eli powerbankissa, joka PD-standardilla tuottaa 12 volttia. Säädettävä virtalähde ei anna ulos suoraan sisääntulon verran, vaan jää pikkuisen alle, siksi testijännite on 11,89 volttia. Sitten vielä digitaalinen yleismittari, joka jännitteen mittausasennossa päästää virtaa lävitse noin 0 ampeeria. Läpimenevän virran takia virtakynä sotkee elektroniset laitteet, eikä sillä siksi ole sillä puolella käyttöä. Ja verkkojännitettä tällä nyt ei tietenkään missään tapauksessa saa kosketella. Paketin varoituksiin kannattaa suhtautua sillä tavalla vakavasti, että vaikka akkujännitteet eivät sinänsä ole erityisen vaarallisia, niin ennen sulakkeita oikosulut voivat olla melkoisen energisiä, ja sulakkeen jälkeenkin niitä kannattaa kyllä välttää. Lisäksi moottoreissa voi olla kohteita, joissa on akkujännitettä korkeampia vaarallisia jännitteitä. Hybridi- ja sähköautot ovat sitten aivan oma vaaran paikkansa. Eli lyhyesti sanottuna virtakynällä ei pidä tökkiä minne sattuu.